Timo! Hei! Kato, mikä kalan vede tuolla! Se meni tuon laite, mutta Petra etsi saman mikä sillä oli? Pikkinenä! Kato, ne kaksi pikkuin leikki! Oi, kato, mikä leikki! Lähes lentää! Ei siis on, on. Ote jäi tuon maha! Sillä on viikset. Ja sillä on hattu. Sillä on hattu ja viikset sillä kalalla. Se keli kaikki kalalle. Mennään tuonne. And normally they can be found in tropical water, and they like to come out of the water too. Nyt me moikkaa Peppaa! Okay.
Ähti menee täällä. Haluatko halaa sitä? Mennään. Hyvä on, hienoa. Sano läpsäytä vaan, moikka. Sano moi moi. Nyt tulee lumi täällä. Kohta tulee takas. Mitä siinä on? Mitä he näin? Ne on rauskuja. Ne on niitä rauskuja. Mä sanoin apua, jota ei kastu. Ei kastu. Yeah.